Mä haluaisin kertoa vähän enemmän tästä meidän osiosta, joka koskee pelkästään pianolla säästämistä. Ideamme on siinä, että mennään erilaisia tyylisuunteja ja katsotaan, että millä tavalla me voidaan pianolla toteuttaa niin kuin tämä musiikillinen kokonaisuus ilman, että me soitetaan melodioita. Et melodia on sitten joku, lauletaan itse tai joku artisti laulaa sitten, mutta pyritään siihen, että me saadaan tästä pianosta irti niin kuin koko orkesterin osuus. Että mitä soittaisi tuota bassorumpu tai basisti tai mitä soittaisi kitaristi. Ja tyylisuunnat, mitä me käsitellään, on, mennään kyllä tosi laajasti ihan tuolta biitistä tuonne vanhaan tanssimusiikkiin. Melkein kaikki siitä väliltä. Että tervetuloa mukaan. Kiitos. Tässä osiossa tutustutaan tämmöiseen triolikomppiin, joka on hirmu käyttökelpoinen kyllä monissa kappaleissa. Tämmöisiä on tietysti paljon isoja hittejä, mitkä on tässä tällä kompilla soitaan. Tätä voisi ehkä myöskin kutsua 12-8 kompiksi. Tässä on myöskin oleellista se, että koko orkesteri pitäisi saada soimaan nyt pianolla, ja miten se nyt voitaisiin toteuttaa, niin katsotaanpa sitä. Vassorumpu ja basso on edelleenkin siellä vasemmalla kädellä. Meillä on sävellaina nyt tällä kertaa D-molli. Ja miksi me ollaan tässä sävellajissa, niin se selviää tässä ihan kohta. Meillä on nimittäin myös tässä tämän kompin lisäksi nyt käsiteltävänä erittäin tärkeä sointokierto, eli tämmöinen mollin kvinttikierto. Mutta siitäpä ei vielä, koska rytmi on kuitenkin tärkein. Ja otetaan pelkkää D-tä vasemmalla kädellä ja taas, ja mietitään, mitä rumpali tässä puuhaisi, kun lähtee tämmöinen kompi. Katsotaan. Y, K, O, Ä, T, Ä, T, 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 bassorumpu tulisi tuonne ehkäpä Ö, T, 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 T. Siinä olisi vasemman käden osuus, taas yhdellä äänellä. Oikean käden osuus. Voisi olla, että tässä olisi niitä trioleita, ja jos soitaan taas D-äänellä pelkästään oikealla kädellä, niin menisi näin. Y, K, ja 3, ja 4. Ja yhtä aikaa taas totuttuun tapaan, niin kuin ollaan tehty, vasen käsi, oikea käsi, koordinaatio, miten voisi tässä toimia. Niin voisi olla näin. 1 ja 2 ja 3 ja 4 ja... Hyvin tämmöistä pystysuuntaista niin kuin pianonsoittoa, niin kuin ollaan tähän nyt jo totuteltukin näiden tämän komppikurssin aikana. Tiluja ei tässä niinkään soita, vaan yritetään soittaa horisontaalisesti mahdollisimman niin kuin jämäkästi nämä asiat ulos. Ja sitten mennään siihen asiaan, minkä takia me ollaan nyt tässä D-mollissa. Me nimittäin soitaan tämä komppikohta mollin kvinttikierrossa, joka on yksi tärkeimpiä sointokiertoja, mitä on oikeasti olemassa, koska hyvin, hyvin monet kappaleet on perustuu tähän sointokiertoon. Eli tämä kierto menisi, mä soitan sen nyt pitkillä soinnuilla ja pitkillä vasurilla ne kerran läpi. Lähdetään G-molli-7 liikkeelle ja mennään C7. Tietysti lähimpiin ääniin yhteiset äänet pysyy paikallaan. F-mai-7, BB-mai-7, E-molli-7-5, A-7 ja sitten tullaan kotiin D-molliin. Mennään tää vielä uudestaan. G-molli-7, C-7, F-mai-7, BB-mai-7, E-molli-7-5. A7 ja D-molli. Kuulostaa ihan varmasti tutulta. Ja nyt sovelletaan meidän äskeinen komppi sitten näihin sointuihin ja sitten tuohon bassolinjaan. Ja vasuri ensin. Y, K,
ka, ko, ne ja u. Soitan tällä hetkellä vasurilla ainoastaan näitä juurisäveliä, sointujen juurisäveliä. Niitä voidaan varjoida tietysti sitten hiukan. Otan oikea käsi sitten niin kuin kaveriksi. Eli sitten lähtee kahdeksasosina, tai anteeksi, triolina soittamaan tota oikea käsi tuohon kaveriksi. Yksi, kaksi, kolme ja neljä. Ja. Sillä pärjätään kyllä aika pitkään. Eipä siihen muuta tarvitse soittaa. Ja tota niin, tehdään sitten pieni variaatio siitä vielä. Jälleen vasemman käden osuus voisi hiukan muuttua. Se voisi soittaa tämmöisiä kromaattisia lähestymisiä noihin sointuääniin. Niin yleensä toimii aika mukavasti. Katsotaan, mitä se vasuri keksistää. Yksi, kaksi, kolme ja neljä ja... No niin, ja sitten katsotaan, miten tätä triolikomppia voidaan soveltaa oikeaan kappaleeseen. Ja kysymyksessä on tietysti kaikkien tuntema Nousevan auringon talo, jonka suomeksi on esittänyt muun muassa Lasse Mortenson. Ja sehän on oikein tämmöinen tyypillinen triolikappale. Ja tuota, niin katsotaan, mitä tapahtuu, kun komppi lähtee käyntiin. Yksi, kaksi, ja niin kuin muidenkin kompien kanssa, niin olisi hyvä tämä pystyä soittamaan silloin, kun niin, helpottaa säästämistä. On aika kuulu kurjuuden talo nousevan auringon. On turmellut mun nuoruuteen talo nousevan auringon. No sitten katsotaan taas, mitä tähän komppiin saisi vähän variaatioita. Ja oikea käsi kyllä pysyy nyt samana, lähinnä ehkä siksi, että se on tää ikään kuin kitarakomppi, niin sen pitäisi ollakin tommonen aika niin kuin tavallaan monotoninen, mutta tehokas. Sen sijaan me saatais kyllä vasempaan käteen voitais katsoa semmoisia variaatioita. Yksi olisi tietysti aika hieno, olisi tietysti oktaavis, varsinkin kun tää kappale on tämmönen. Tää on tietysti sanotukseltaankin aika synkkä, niin se tois... Mä soitan nyt vasemmalla kädellä oktaavin. Ja tota, pidän sen alimman äänen soimassa koko ajan, mutta peukku soittaa sitten sen yhden kahdeksosen tahtien loppuun. Ja sitten tahtien loppuun mä soitin tommosia ikään kuin en mennyt suoraan esimerkiksi D:stä A:han vaan tuota G:n kautta Y:kaan kolme. Aika luonteva kulku, aika sellainen basistimainen kulku.
Ja niin kuin aikaisemmin ollaan puhuttu, niin sillä saa aika hyvän semmoisen meiningin, että tarjoilee niin kuin noiden sointujen vaihtamiset aika vähän etukäteen. Niin kaikki tietää, että missä toi sointu vaihtuu, niin se on sillä laulajalle vähän helpompi. Tuommoinen variaatio voisi tosta olla niin kuin aika mukava.